Pepsin pääkonttorilla olivat kuulleet meidän Pepsi Maxin laadusta ja nyt he haluavat ostaa koko tuotannon takaisin Amerikkaan. Salpausselän suodattomasta vedestä valmistettua maailman parasta Pepsi Maxia. Näitä en kyllä mielellään myisi pois Suomesta. Niin, mutta ei Suomessa kukaan pystyisi myymään tällaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut. Herra Tokmanni. Rouva Hartwall. Mukava tavat. Mennään asiaan. Maailman parasta Pepsi Maxia. Sinulle vain 20 euroa päkki. Ja niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmanilta 24 päkin Pepsi Max 033 pulloja hintaan 9,89. No, suomalaiset voitti. Tervetuloa. Enti Novita, Kehräämössä on jotakin meneillään. Tiedättehän neuloosin. Kyllä. Nyt on käynyt niin, että veljeksiin on iskenyt sen sukulainen, Kehroosi. Voihan villa, lankaa syntyy aivan liikaa. Kuka ihmeessä saa nämä kaikki kaupaksi? Neiti Novita, mukava nähdä. Herra Tokmanni, kuin tilauksesta. 7 veljestä. Suomen suosituin lanka, nyt entistä villaisempaa ja pehmeämpää. Hintakin vain 6 euroa kerä. Ja niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmanilta 3 kerää 7 veljestä lankaa hintaan 9,50. Tervetuloa. Oltiin yövuorossa, niin sit myö Jarinkaan vähän ummistettiin silmiä. Ja nyt meillä on 500 000 ylimääräistä pussia maailman parasta lakua. Ei kukaan saa myytyä tuollaista määrää. Herra Tokmanni on saapunut tehtaan alueelle. Herra Tokmanni. Herra Lakritsi. Mukava nähdä taas. Saavuit kreivin aikaan. Maailman parasta lakritsia. 10 euroa pussi. Niinhän siinä taas kävi, että nyt saat Tokmannilta Kouvolan lakritsia vain noin 3 euroa pussi. Ja jatkossa niitä silmiä ei sitten ummisteta. Tervetuloa.